Saanko mä kysyä, mitä sä kysyit mulle? Se on vaan koristeena, kun sä et käytä niitä. Niin sä tulet kommentoimaan mun sairautta Eikö niitä tässä. nyt pakko aina käyttää? Ja sulla on, mun on kumityttö samanlainen. Tietoita tulla kysymään, miten paljon ihminen tarvii apuvälineitä. No anteeksi Aamisen. Ei, älä kiitos, hei paijaa minua myöskään. Jaa, no niin. Joo, kiitos. Tämä rouva juoksi minut jumalauta 100 metrin kävelyn jälkeen kiinni ja kysyi, että onko mun keppini koristeena, että kun minä lähden kotoota kipeille kävellen, ding, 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 ja sitten päätän, että ehkä voin tästä tyttöystäväni kanssa nyt kävellä torin läpi, kun on ihanat tämmöiset juhlat täällä, että kuntoutuu jalka. Että on ollut pahoja sadepäiviä, että ei voinut kunnolla kävellä ilman keppejä. Pitää perästä mumma ja onko näin koristeet? PS, mun kumppani ihmettelee, mikä minussa on semmoista provosoivaa, että oikeasti ihmiset vaan juoksee mun perään tällaisia ja edes kyselee. On aika helkkari töykeä. Kaiken näettekin sitten tosta videosta, mitä siinä tapahtui. Mun täytyy kyllä vieläkin ihmetellä tuota paijaamista. Oikeesti älkää paijatko tuntemattomia ihmisiä. Mä tykkään siitä, että mun henkilökohtaiseen eraan ei tule ketään. Mutta tässä ei vielä kaikki. Sitten, kun olimme menossa kotiin, vedimme semmoista siis perus sunnuntai tai lauantai torin ympäri kävelyä vedettiin. Mummo eli istuu siinä ja sitten kun se näkee meidät, niin boi, nousee ylös kuin taktisateella. Te piru vie, lähtee kävelee hitaasti ihan meidän vieressä. Niin kuin siis, mä olin niin kuin kumppanille, että creepy as fuck. Siis, hän varmaan vaan halusi nähdä, missä me asutaan tai mihin me mennään tai jotain vastaavaa, koska sitten se lähti paljon nopeampaa. Mutta ja varokaa mummoja.